Kello on 6:50. Nyt olisi kyllä uni maistunut kieltämättä pidempäänkin, mutta ei mitään. Tänään lähdetään torille. Eli joo, torille mennään. Katsotaan kohta vähän lisää. Mutta nyt ihan ekana me lähdetään katselemaan taas auringon nousua. Toivon mukaan se nousee. Mutta aamulenkki. Näin se on edessä. Jes, katsotaan kohta lisää. Niin, huomenta vaan. Nyt vähän pirteempänä kuin tuossa herätessä. Mutta siis nythän on tiistai ja 14. päivä. Ei kun 13. 14. päivä, joo. 14. päivä marraskuuta ja se on aamulenkin aika. Vedetään tästä lasillinen vettä eka jo. Tai minä juon, Sanna ei juo koskaan ennen lähtöä, mutta ei pysty. Ettei tuu vessaan. Mutta joo, lähdetään rantsulle. Vetää tää aamulenkki. Kello on siis 7:30 maissa, parikymmentä vaille nyt jo. Mutta nyt lähdetään. Eli tästä lähdetään kävelemään. On 16 astetta lämmin. 16 lämmintä ja aurinko siellä nousee. Ei oo pilviä pahemmin, että pitäisi olla aika lämmin päivä vissiin. Ja tästä campingin portilta niin tosiaan on vajaa 100 metriä tähän A7 ylittävälle sillalle ja sitten mennään tonne liikenneympyrään, mutta A7 menee tossa. Se on todella vilkkaasti tai vilkasliikenteinen tie. Tällä hetkellä enemmän liikennettä tonne Marbeijan suuntaan kuin Fugeen, mutta se tosiaan on Capopinon rannan parkkipaikka. Se toimii samalla myös puskaparkkina ja moni yöpyy siinä ihan sillain, että tulee sitten Capopinoon, niin jos niillä on vaikka varattu seuraavaksi päiväksi, sitten tulevat aikaisemmin eikä mahukkaan, niin sitten yöpyvät siinä. Mutta moni yöpyy ihan muuten vaankin siinä. Koiran ulkoiluttajat parkkeeraa auton tonne ja sitten lähtee tonne rannalle, mutta jatketaan me matkaa. Tässä nyt kun kävellään tähän, tultiin vähän eri reittiä, kävellään suoraan tähän Capopinon satamaan, niin tässä on tää sataman yläpuolella oleva kerrostalo ja sen sisäpiha, missä on monta ravintolaa ja baaria. Ei ole kyllä koskaan käyty niissä. Katsotaan, vilastaa se, kun ei ole aikaisemmin tässä. Siis ihan nyt viime viikolla tässä ylipäätään tässä aukiolla käytiin, mutta tää on kivan näköinen paikka. Mutta sitten paikka on kivan näköinen, mutta hinnatkin on sitten kyllä sen mukaiset, että nämä on ihan turisteilta rahat pois hinnat niin sanotusti. Jos vertaa noihin paikkoihin, missä me yleensä käydään. Täällä on The Bobissa on livesporttia joka päivä. 7 days a week. Jep. Mutta eipä olla sielläkään käyty. Ja tuskin mennäänkään. Satama tulee tässä edessä. Tämmönen pieni, kaunis satama. Sieltä se aurinko nousee. Tää on tätä meidän aamulenkkimaastoa. Tässä tää satama noin niinku isossa kuvassa. Ja jos ihmettelette mitä Sanna tekee tossa, niin Sanna venyttelee pohkeita. Mut hei, nyt
Kattokaas tonne. Upea auringon nousu ja siinä ne lanaa. No nyt toi ei lanaa kyllä, mutta Kerää varmaan roskia. Roskia kerran, mutta ne lanaa joka aamu nää biitsit. Ja You're like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like the warmth of the sun on my skin when clouds look gray. You're like the joy of a trip that's coming to a place with ocean view. You're like an old familiar friend when all is new. nämä auringon nousut on kyllä semmonen asia täällä, että niihin ei kyllästy kyllä sitten ikinä. Ja toi meri ja se aurinko kun se nousee tuolta, niin se on joka kerta erilainen. Ja sit riippuu noista, onko siellä pilviä vai ei ja miten se tulee sieltä, niin ne on vaan kyllä niin älyttömän hienoja, että saa kyllä mielettömästi energiaa tällä aamulla, kun vaikka on ihan väsynyt kun herää, että nyt tänäänkin mä olisin nukkunut vaikka kuin myöhään. Oli just semmoinen, että ei vitsit, että pitää herätä. Mutta sit kun nousee ylös ja tulee tänne ja näin, niin on ihan toinen ihminen. Joo. Kaverit on siellä tuommoisella vähän niin kuin kanootin tyyppisellä vehkeellä, ongella ja sit osalla on perämoottorit niissä ja niissä on kaikuluotaimet, niissä on vaikka mitkä systeemit. Että ne ei ole ihan perusvehkeitä. Joo, nyt ollaan tätä rantaa kävelty jonkun matkaa, niin tähän tullaan sitten. Niin tässä on erittäin suosittu puskaparkki. Siellä on vissiin, onko se 5 vai 6 metriä ollut ainakin joskus se rajoitus, mutta eipä siellä kukaan näytä sitä asiaa niin valvova. Kato, siellähän on valoa, mestari. Pääset suoraan videoon. No niin. Moi. Joo, tuttuja näkyy siellä ja mennään tästä ylöspäin. No ja niin kuin kuvasta hyvin näkyy, niin vallan suosittu puskaparkki onkin. Ja tää on tosiaan siitä meidän campingilta, kun lähti sinne alas tie, mitä pitkin me käveltiin. Ja oikeastaan niin kuin siinä se Capopinon rantaparkin, niin siitä tietä kun jatkaa tien päähän, niin se tulee tähän parkkikselle. Ja tässä on itse asiassa ihan luvallista yöpyä. Eilen justiin kaverilla täällä kävi eilen poliisit tossa ja no kaverilla oli grilli ulkona, niin poliisit kävi ystävällisesti sanoa, että onko tää sun grilli, niin sanoi juu, joo, että se pitää laittaa pois, että yöpyys saatte olla tässä näin, mutta ei saa leiriytyä varsinaisesti ja tässä tapauksessa he tarkoitti leiriytymisellä sitä, että ei saa grillailla ulkogrilleillä. Mutta muuten on ihan ok yöpyä tässä ja semmoinen 5 metrin sääntö kuulemma on, mutta se koskee näitä kuljetusajoneuvoja, kaupallisia ajoneuvoja, että ei koske näitä matkailuautoja. Tämmöistä tietoa on justiin ihan uunituoretta tietoa. Mutta joo, me lähdetään jatkaa matkaa tonne takaisinpäin. Kävellään tätä biitsiä pitkin, koska tää on aika kiva kävellä täällä. Ja me saatiin muuten sitten lisäseuraakin. Tuossa tuli meidän campingiltä Timo ja Maarit meidän seuraksi tänne. Hekin tuli tulivat ihastelemaan auringon nousua tänne ja näin. Niin nyt ei muuta kuin lähdetään taapertelemaan. Mutta jos te mietitte, että tässä on matkailuautolla parkissa, niin kuin heilläkin on kaikilla vänit tossa ja sängyt siellä takana ja avaa takaluukut, niin onhan toi nyt aika makea makkarin näkymä. Ei huono, sanoi Sormauotinen. You're like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like the
skin. When clouds look Nyt aurinko paistaa ja tämä kuva on nyt sitten ilman gimbaalia kuvattu. to a place with ocean view, you're like an old familiar friend. Joo, nyt kävelään sitten takaisinpäin tätä raittia niin sanotusti ja kivasti osuu tuo aurinko nyt tonne näihin kerrostaloihin ja seuraavaksi vaan hei aamiaiselle. Ai että nälkähän tässä tuleekin jo. You like the sound of the raindrops drumming on a first summer day. Meikäläinen tekee nyt pienen aamujumpa ja meillä on 40 minuuttia aikaa ennen kuin me lähdetään sinne torille Skoballa. Ja Sanna vääntää meille nopsaa aamiaisia sillä välin kun mä jumppaan. Joo, näin se päivä etenee. Tuli vähän aikataulua, pikkasen nopeutettiin aikataulua, mutta ei mitään, ihan hyvä. Mitä sä ajattelit tehdä, kulta? Mä ajattelin tehdä siis sipulia, pilkkoa ja valkosipulia ja sitten mä tein munakkaan, siis tämmösen pienen tämmösen tähän Okei. levylle vähän munakasta. Ja sitten Sitten vähän papuja tosta sulle ja siinä on vähän hamonia ja Sitten- hedelmää vähän. Kahvi. kasviksi. Saako tomaattia, haluaa tomaattia ja vähän Mitä sä paprikia? haluut? No niin, avokado, paprika, tomaatti. Selvä. Kiitos. Tuli aamiaistilaus tehty. Sanna loihti meille tällaisen aamiaisen, eli siellä on nyt sitten mun pyytämää paprikaa, tomaattia, avokadoa, munakas, aika herkullisen näköinen, sitten Tuli on hamonia ja sitten on papuja. Lisänä tuli tommonen kiivihedelmä. Niin kiivihedelmä, joo. Sitä sä et Kyllä. pyytänyt. Sitä mä en pyytänyt, mutta tulipa, saa C-vitamiinia siitäkin lisää. Ja sitten loput noista miljoonasta eri tabletista ja jauheista, mitä me vedetään lisäksi. Jees. No mutta nyt me syödään aamiainen ja tietenkin tuo herkullinen kaffe tossa. Ja nyt lähdetään sitten Fuengirolaan. Nyt ollaan Fuengirolaan ja tää on niinku
niin sanottu Palmukatu tai en muista mikä tämä oikea tien nimi on, mutta Palmukaduksi nyt kutsutaan tätä. Tässä tämmönen erikoinen risteys. Täältä tulee tavallaan 2 kaistaa tähän suoralle kaistalle. Vasemmalla puolella kuva on Pueblo Lucia ja oikealla Pueblo Lopez. Ja tässä oikealla on tää Solais, joka tuli tutuksi kyllä viime vuonna tosi paljon Sannalle. Suomalainen silmälääkäri ja on siellä muutakin lääkäriä. Sitten tullaankin tavallaan tossa niinku oikealla on Fuengirolan keskus. Tässä oikealla niin keskusjuna-asema oli siinä, mistä lähtee sitten junat Malagaan. Ja nyt ollaan niin sanotulla junakadulla. Ja tässä vasemmalla on sitten feria-alue, minne me ollaan menossa. Torille. Katsotaan, jos me vedetään pyörä vaikka tähän paikallista tapaa parkkiin tällä. En tiedä. No niin, päästiin tänne Fuengirolan torille ja lähdetään sitten ihmettelemään taas minkälaista sieltä tänä vuonna. Eka kertaa tänä vuonna torille. Eli täällä torillahan täällähän nyt sit myydään ihan kaikkea vaatteita, laukkuja, lompakoita, jopa matkalaukkuja, nahkatuotteita, mitä vaan ja ruokaa. Ja me ollaan nyt tänään kiinnostuttu tietenkin ruuasta. Katsotaan, mulla on semmoinen mielikuva, että nyt olisi viikunoiden aika, sesonki, niin ainakin aikanaan niin täällä on niin herkullisia viikunoita, jos niitä löydettäisiin. Kohtuullisen rauhallista täällä on tähän aikaan nyt, että aika kiva. Katsotaan, voi olla ruokapuoli sitten vähän kiireisempi paikka, en tiedä. Nyt on kyllä tosi rauhallista ja porukka vasta torikauppajatkin vasta pystyttelee kojuja, että ollaan ainakin hyvää aikaa paikalla. Siellä olisi lampunvarjostinta ja vaikka mitä korituotteita tarjolla. Ja sitten hei tää. Mikä parasta ruokaosasto. Mennään kattelee mikä on nykyhintataso Fugen torilla. Siinä on appelsiineja 3 kiloa 3,50, 2 kiloa 2,50, kilo euro 50 mandariineja, banaanit euro 50 kilo. Noin! Haski alkoi ulvoa. Granaatti omenat euro 50 kilo. Avokadoja olisi 2 euroa kilo. Punaisia. Paprikoita euro 50 kilo. Tomatit euro 75. Siellä olisi parsaa. 2 punttia 3 euroa. Parsa olisi edullista. No nyt on rouvat vallottanut sen niin, ettei siihen pääse. Katsotaan otetaanko parsaa.
Ja täällä nyt on vaikka mitä. Ja niin kuin näkyy, niin näin aamusta, niin nimenomaan tää ruokapuoli, täällä riittää porukkaa ja meininkiä. Täällä on kiivihedelmät 3 € kilo. Toisella puolella oli kiivit 2 € kilo. Oliko 2 euro. Plátano. Platano. Naapuripuolella Eikö oli se 2,50? 2,50 kilo täällä. Kiivit. Joo. Tomaatteja 1 kilo 2 €. Erilaisia tomaatteja, paprikoita. Sipuli euron kilo. Tomaattia tuolla, erilaista tomaattia euron kilo. Vamos, vamos, mire qué producto más bueno, niño. Mire, bueno, mire a él. ¿Vale, da igual? Tuossa takana. Malakalaisia avokadoja 2 € kilo. Ihan hyvä hinta. Joo. Ai, Tuolla on siinä ois noita artisokan sydämiä 3,50 tai siis artisokkia. Siinä on viikunoita 4 €. Häh? Katsotaan vielä, kierretään vielä. Aika paljon näitä vielä, me saadaan tosta sun. Katsotaan mitä täällä on. No, siinä on kyllä täydellisen näköisiä viikunoita, mutta 6 € puoli kiloa, eli aika kalliita. Paprikaa 2 € kilo, noita suippapaprikoita ja siellä on laidasta laitaa kyllä. Kurpitsaa olisi euron kilolla, siis eurolla kilo. Hyvän näköisiä granaattiomenoita. Kattokaa noita siemeniä, kuin isoja ne on. Hyvän näköisiä granaattiomenoita tässäkin, 2,5 € kilo. Nam nam, ne on kyllä hyviä. Terreno on tän alueen niinku. Nää megagranaattionmenat, 1,50 € kilo. Näitä kyllä yksi ainakin omena ostetaan. Sanna on jo valinnut itselleensä oman granaattiomenansa. Me otetaan vain yksi. Maistetaan sitten ensi tiistaina. Jos nämä on hyviä, niin siis me tiedetään, että täällä granaattiomenat on hyviä. Mutta jos nämä kyseiset granaattiomenat tältä toimittajalta on hyviä, niin ostetaan sitten ensi kerralla vähän enemmänkin niitä. Ne käytetään tosi paljon salateissa. Ja siellä on yrttejä, on minttua, lehtipersiliä, korianteria, tilliä ja sen sellaista. Kyllä täältä kaikkea löytyy. Persimoni 1,30 € kilo. 5 kiloa appelsiineja 3,50 €. 2,50 € kiivi kilo. 2,50 avokadot kilo. Joo. Eli Sanna alkaa lappaa tosta itsellensä nyt avokadoja tai meille. Tää on silleen erikoinen paikka, että täällä saa itse ottaa. Yleensä noi on vähän silleen, että ei saa koskea näin. Niin, yleensä noi antaa itse, mutta tästä saa itse valkata. Otaks mä teillekin samalla? No siitä saatiin nyt sitten avokadoja niin meille kuin Timolle ja Maaritillekin. Timo ja Maarit hyppäsi kans meidän matkaa tänne torille ja käydään sitten varmaan kaffella tämän jälkeen, kun katsellaan tätä torimeininkiä. Hola. Hola. ¿Cuántos costas? ¿Hijos? 6,50 kilos. 6,50. Okei, 7,50. 6,50. Ei kun 6,50 kilo. Niin, joo. Otetaanko me kilo? Ja sitten jaetaanko me? No, otetaan kilo. Annetaan noille rippeille. Annetaan me maistaa. Se riittää meille. Saatko sitten ensi kerralla enemmän? Kyllä. Jep. ¿Todo es mucho esto? 1,5 kilo. 1,5 kilo. ¿Mucho?
Pero no necesita estos... sí, porque tiene moto. ¿A la moto? No sé. Va mejor así. Sí. Solo higos. ¿Solo digo? Sí, sí, no necesito estos. Te lo echo la borda mejor, te lo echo la borda. Sí, posa, sí, sí. Gracias. Te lo dejo 1,5 kiloa. Sí, gracias. 1,8 kiloa paino toi, niin se olisi, ja 1,5 kiloa olisi myynyt sen, niin kuin, että siinä olisi ollut 1,5 kiloa viikunoita, niin mä sanoin, että mä en tarvitse sitä bokseja, kun mä oon prätkällä. Guapa, 6.60, ¿vale? Okei. Gracias. Mutta sellainen vinkki, että nämä viikunat on täällä sitten tuoreena aivan mielettömän hyviä. Ne on ihan eri makuisia kuin mitä Suomessa ostaa viikunoita. Että täällä kannattaa tähän aikaan, kun on, niin ostaa viikunoita. Joo, eli heti pitää ottaa testiin, kun kehuu näitä viikunoita. Ja nyt mä sain Timolta silloin tää pieni sveitsiläinen linkkari tässä. Mä kuorin tän nyt sen takia, koska ei meillä ole mahdollisuus pestä. Niin tai itse asiassa mä halkasen sen tästä näin ja sitten mä syön tosta ton sisusta. Kattokaa vähän, mikä näköinen. Nyt tiskikateus. Sitten Nyt kaikki muut kattoo vieressä. nam nam. Oliko sitä mitä piti? Kyllä. Ehkä olisi voinut vielä aavistuksen olla makeampaa, mutta kyllä nämä on hyviä. Ja hei, tää mehukkuus. Nää ei ole kuivia, vaan ne on tosi mehukkaita. Nyt pitää päästä pesee kädet. Ja tää sun linkkaris. Yes, lähdetään Café con Lechelle. Tässä mennään nyt sitten Pussikatua pitkin. Mennään tuohon Paseolle kahville. Mennään vielä tästä. Tässä on ravintola Kukko. Joo, ja Centrumin takia. Joo. Kahvi. Ei mitään muuta kuin lähdetään tekemään lounasta ja sitten iltapäivän menimistä parissa. Jees, hei, täällä nyt rakkaani vaimo kun leikkaa siitä sitten sibulia. Eli sä oot nyt tehnyt meille, justiin ostettiin ne viikunat sieltä. Sitten eilen ostettiin maissikanan paistileikettä, grillattiin sitä, niin siitä jäi pari paistileikettä yli, niin tehtiin tämmönen, tai Sanna loihti meille tämmösen kanamango viikuna, granaattiomenaakin ostettiin tänään, niitä herkullisia, niin salaatin ja sitten siinä on vähän manchegojuustoa ja kapriksia ja tää on meidän lounassalaatti, eli Tässä on öljyä ja sitruunaa jo, mutta sitten tänne tulee vielä sitä sun, tätä mä näytän. joo, tulee viikunan balsamikkokastike. Semmosta. Jeppis. Mutta mäkään en ole ollut ihan toimeton, nimittäin tuolla meikäläinen on ollut videoeditin parissa ja näin se oikeastaan päivä tästä sitten jatkuu. Eli tää päivä
rehellisesti sanottuna, niin täällä on niin upea ilma, aurinko paistaa. Nyt on noin 25 astetta varjossa ja täällä teltassa 30 astetta varmasti. Hiki vaan valuu. Niin tekisi mieli mennä tuonne beachille, mutta se ei ole nyt mahdollista. Tänään tehdään töitä iltaan asti, koska aamulla oltiin siellä torilla. Mutta tää oli tää päivä, hei. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, niin paina ihmeessä peukkua. Jos haluat nähdä lisää, paina peukkua. Ja jos et ole vielä jostain kumman syystä tilannut kanavaa, mutta tykkäät näistä meidän videoista, niin tilaahan kanava, se on täysin ilmasta ja paina sitä kellon kuvaketta, niin tiedät sitten aina kun me julkaistaan uutta videoa. Ja hei, jos sä oikein paljon tykkäsit videosta, niin ei se ole väärin laittaa kuule pieni superkiitos sinne vaikka euro, niin kaikki eurot ne auttaa meitä näiden videoiden tekemisessä. Mutta hei, nähdään seuraavan videon parissa. Kiitti, moikka!